Tervetuloa Turon ja mun videolle ja ensimmäisenä vähän tästä miljööstä, missä me ollaan tänään tätä kuvaamassa, eli ollaan Rolfilla Ylöjärvellä. Erittäin hyvä paikka harjoitella asioita. Täällä myöskin löytyy TechDiski, eli voi verrata TechDiskin dataa siihen, mitä tämä simulaattori antaa. Ja henkilökohtaisesti sanon, että TechDiski on ollut se mun pelin muuttaja. Kun vajaa vuosi sitten ostin itselleni tällaisen, eli noin 10 000 heittoa ja aika paljon ymmärrystä siitä, että minkä takia asiat menee pieleen. Ja jonkun verran jopa on onnistunut korjaamaan niitä. Ja TechDiskehän saa Suomessa monesta paikasta, että vaikka sitten Kiekko Kingin Friba-mieheltä ostaa, että siinä on kova jätkä fribaamaan kelissä kuin kelissä, niin kuin rekkamiehet aikoinaan. Tänään on tarkoitus puhua tämän seisonmotorisen metodin yhdestä oleellisesta frisbeegolf-heittoon vaikuttavasta tekijästä, mikä ainakin itsellä ja ehkä jopa Turollakin on tuonut ymmärrystä ja auttanut ratkaisemaan ajoitusongelmaa heitossa. Eli hermostotyypit, niitä on 4 kappaletta, C, G, D, R, ja kahdella niistä hermostoista rotaatiopiste on samassa kohdassa, eli se on ihan tässä keskellä. Eli se on piste, jonka ympäri liikkeen aikana pyörivä liike pitäisi tapahtua. C-hermostolla se on hieman oikealle päin, eli se on tässä pään ja olkapään reunan välissä, ja R-hermostolla se on vasemmalle päin. Ja mitä tämä käytännössä tarkoittaa, niin tässä kuvitteellinen heitto, voitte miettiä tähän semmoisen heittoasennon, mikä itseä miellyttää. Kun on takana kurotus ja kun mä lähden eteenpäin, niin mun takimainen lonkka lähtee pyörimään niin, että mä oon tässä painopisteellä. Minä olen D-hermosto, sen takia näytän keskeltä. Turo on C-hermosto, ja tämä tarkoittaa siihen, että tulee epäpuhdas irrotus, koska Turon tapauksessa hän pyörisi liian aikaisin. Eli Turon pyöriminen pitää lähteä myöhemmin. Ja R-hermosto puolestaan, katsokaa Oorumia, kun hän heittää, heittoasento, ja se pyöriminen lähtee täältä, ja sen jälkeen hän menee eteenpäin. Eli aika merkityksellinen asia, ja moni on varmaan tunnistanut, että mikä itselle voisi olla se hyvä. Tässä vaan tullaan sitten näihin muihin muuttujiin, jotka tähän asiaan vaikuttaa. Eli seuraavaksi puhun X-faktorista. Jos mennään puhtaasti biomekaniikan mukaan, niin kuin aika monissa lajeissa mennään, niin silloin on lähinnä yksi oikea teoria, mitenkä sitä suoritusta tehdään. Ja sensomotorisen metodin mukaan niin se ei ole ihan näin. Ja tässä nyt vähän selitän, miksi ei. Eli puolella porukasta lantio-hartialinja on yhtenevä. Tarkoittaa käytännössä sitä, että kun hartia lähtee kiertää, lantio kiertää mukana. Siinä on noin 5 asteen luonnollinen kääntymä näin. Ja sitten puolella porukasta ne on eriytyvät. Mä lukeudun siihen porukkaan, eli mun hartiat voi kääntyä 70 astetta ilman, että mun tarvii kääntää lantio. Ja tämä käsittääkseni on semmoinen asia, mitä frisbeegolfissakin pyritään opettamaan, että X-faktori pitäisi olla mahdollisimman iso ja sitä pyritään kehittämään. Jos puolella porukasta se optimaalinen X-faktori on 5 astetta ja kaikki sen yli ja mitä ruvetaan repimään, niin alkaa rikkoa paikkoja ja se ei ole luonnollinen tapa tehdä, niin tästä tullaan siihen, että mitenkä se kenenkin kuuluisi tehdä optimaalisesti. Eli otetaan se rotaatiopiste ja mietitään sitä niin, että kun on reachback takana,
Niin kuin näkyy, mä pystyn säilyttämään lantioni suhteellisen suorassa. Sitten katsotte heittäjiä, jotka oikeasti heittää pitkälle tai hirvittävällä spinnillä, niin niillä tämä on ratkaistu tämä ongelma sillä, että lantio kääntyy enemmän ja tästä tulee se kurotus. Ja sitten kun on vielä C-hermostotyyppejä, ainakin kuvien perusteella, niin miten ne sen siihen rotaatiopisteeseen pystyy vetämään ilman, että se lantio lähtee tekemään ylimääräistä työtä. Niin siinä on semmoinen juttu, että meikäläisen D-hermosto-ihmisenä, jolla on eriytyvä hartia-lantiolinja, niin on ihan turha koittaa samaa. Ja tästä syystä on aivan niin kuin toissijaista koittaa saada kasvatettua X-faktoria, jos se luontaisesti on noin 5 astetta, mikä se on, vaan että se ajoitus siinä heitossa sen rotaatiopisteen ympärille ja omilla vahvuuksilla. Ja sitten kolmas tekijä, kun oli tämä rotaatiopiste, X-faktori, niin on se, että kumpi on rotatelonkka ja kumpi on stikkilonkka. Eli rotatelonkka nimensä mukaisesti on lonkka, joka tykkää pyöriä akselinsa ympäri ja jopa sen yli. Ja stikkilonkka on se, joka tykkää mennä ylös, alas, eteen, taakse enemmän. Totta kai sekin pyörii, mutta ne on sille luonnolliset liikesuunnat. Ja taas hermosto määrittelee sen, että kumpi lonkka on se rotaatiolonkka ja kumpi lonkka on stikkilonkka. Ja tämä vielä 4. muuttujana tähän äskeiseen ajoitukseen, mistä puhuin, niin joo, hankalaa voi olla. Ja varsinkin jos yksi näistä on eri kuin sen pitäisi olla, niin sen jälkeen se suoritus ja se ajoitus, niin jos se on 50% kunnossa, niin se on hyvä suoritus. Eli itsellä henkilökohtaisesti, kun mulla on D-hermosto, D-hermostoon kuuluu se, että mun X-faktori on 70 astetta ja mun vasemmanpuolimainen lonkka on se, joka tykkää pyöriä. Ja se pyörivä lonkka on myöskin se lonkka, joka kuuntelee niin sanotusti puhetta. Eli sille voi antaa ohjeita. Voi mennä se lonkka edellä, ajatella sitä, että no niin lonkka mennään. Taikka mitenkä kukakin sitten sitä haluaa hahmottaa. Ja ongelmanhan tämä sitten synnyttää tässä kyseisessä frisbeegolf-rystyheitossa sen takia, että kun on siinä heittoasennossa ja tämä lonkka haluaa pyöriä. Ja kun se haluaa pyöriä, niin se tarkoittaa sitä, että se hitpointtikin siirtyy, vaikka se rotaatiopistekin olisi oikea. Että mitenkä tätä sitten kompensoi hyvät pelaajat, niin on niitä erilaisia asentoja, missä kukakin on ja pysäytyskuvia ja sitten sanotaan, että älä heitä niin kuin hän heittää, vaikka olisi maailmanmestaruuksia. Eli ne, jotka heittää tosi oikeasti pitkälle. Että jos katsotte vaikka saukkoriipeä, kun saukkoriipi heittää, ei siinä ole mitään ylimääräistä. Ei siinä ole mitään vääränlaista niin kuin työtä lantiossa rotaatiopisteen ympärillä X-faktorissa, vaan se tapahtuu just niin kuin sen kuuluu tapahtua, tai mikä mun mielikuva heitosta on. Ja kyllähän se sitten näyttäytyy myöskin siinä heittopituuksissa aika eri tavalla suhteessa semmoiseen keskinkertaiseen 160 metrin heittäjään. Eli mitenkä tämän seikan sitten kukakin huomioi, niin mä en ole siinä mielessä mikään asiantuntija. Mä osaan kertoa, miten mä se huomioin ja osaan ehkä rautalangasta vääntää muillekin sen, miten se tehdään. Tämä tieto pitäisi riittää teille, jotka tätä lajia olette tehnyt enemmän. Tieto näistä muuttujista ja ymmärrys sitä kautta, että mitä tarvii kompensoida, vaikka se kompensointi lähtökohtaisesti ei johda maksimaaliseen, biomekaniikan mukaan maksimaaliseen tulokseen. Mutta se on juuri teidän omaa heittoon se maksimaalinen, mitä voi saada. Eli otatteko mieluummin 160 metrin frisbeegolf-heiton vai 200 metrin onnenkantamoisen? Niin ne on niitä valintoja. Mehän ei Turon kanssa olla ihan pro-touritasoisia pelaajia, eikä meistä koskaan tuukkaan, mutta esimerkki on jonkun näytettävä. Eli mä koitan tässä havainnollistaa D-hermoston suorituksessa nämä kyseiset pointit.
ihan kiekon kanssa. Eli ekana otan tällaisen suhteellisen matalan asennon itselleni ja vähän selän notkolle, lapapito, ja koitan pitää painopisteen keskellä ja käännän tässä itseni mahdollisimman taakse, vien vasemman käden lapapitoon ja tästä kun veto lähtee, niin kääntö tapahtuu ja sitten vaan heitetään, kyllä se siitä. Simulaattori heittelemisen jälkeen, kun katselin niitä tallenteita siinä ja minä ihmeissäni ihastelin vaan, että jopas lensi lujaa ja pitkälle. Ja Turo sitten hieman analyyttisempana kaverina totesi, että siinä pari pikkujuttua tekniikassa on, jolla sitä voisi vielä parantaa. Sekä nopeutta että spinniä että muita. Ja ei sitä auttanut muuta kuin viritellä kuvausvehkeet takkahuoneeseen. Ja tällaisessa noin 1,5 metrin tilassa niin koittaa parantaa. Ja tässä videolla niin siinä on muutama muukin asia, jota mä oon korjannut. Se ydinasia on nyt, että mitä toi heittävä käsi tekee. Eli mä oon D4-hermosto, eli mulla on pohjalla bottom. G-hermostolla on myöskin pohjalla bottom. Ja silloin heitossa niin käden lihaksilla pitää tehdä aktiivisesti työtä. Tässä näkyy nyt tämä heitto ja sen jälkeen TechDiskissä simulaatio, että miltä se näyttää. Kyllähän toi kentälle kelpaisi, jos se sinne siirtyisi. Ennen kun kyseiset heitot tai kyseinen heitto onnistui, niin tein tällaista harjoitusta. Et sen sijaan, että heiluttelisin jotain pyyheliinaa tai vastaavaa, niin otin vaan niin kuin raasti pönkkäjalalle itseni ja koitin pompauttaa nyrkin tuosta rinnasta tai läheltä kroppaa niin, että siinä vaiheessa kun nyrkki on lähellä rintaa, niin oikeasti käden lihaksilla lähden liikuttaa sitä nyrkkiä siitä pois. Eli toisin kuin toppilaiset, joiden pitäisi niveliä ojentamalla, eli ilman kädenlihaksia tehdä se suoritus, niin oikein siinä ruoskin sitten hetken aikaa ja niin muutaman kerran toistin tämän heittojen välissä ja sen jälkeen heittopituutta tulikin, tai heittonopeutta tulikin aika massiivisesti lisää. Ja sitten tässä vielä näkyy hidastettuna sama suoritus, eli siitä nyt voi katsoa, että muistuttaako ne yhtään toisiaan. Lopputulemana kuitenkin oli se, että heitin sekä nopeimmat että eniten spinnia sisältäneet heitot tuossa suhteellisen ahtaassa tilassa. Tässä jaksossa siis tuli hieman rotaatiopistettä, lonkkaisuutta ja muuta vastaavaa ja sitten tämmöinen pieni esimerkki siitä, että mitenkä pystyin videon perusteella korjaamaan oman suoritukseni paremmaksi. Että tällaista tällä kertaa ja seuraavassa jaksossa tulee hieman kämmen asiaa. Seuraavaan kertaan.